Toisessa erässä Lappeenrannassa nähdään tappelu. Dan Hacker hiiltyy Matti Kuusiston poikittaiseen mailaan ja nujakka on valmis. Tunteet kuumenevat Hippoksella toisessa erässä. Kari Sihvonen ja Juha Salmu kyllästyvät toisiinsa ja hanskat lentävät jäähän. Tappelupukari taitaan tuomari saattuessa pukuhuoneen puolelle rauhoittumaan. Tämän jälkeen Jyväskylässä murtuu ei pelikanssin selkäranka, vaan kirjaimellisesti Hippos. Tuomas Piilman paiskoo Hipoksin ovea ja pleksi helisee. Tästä sabotaasista irtoaa 10 minuutin käytösrangaistus. Toisessa erässä Rinkelimäellä nähdään 3 maalin lisäksi harvinainen episodi. Cole Charity ja Jesse Joensuu aiheuttavat hässäkän, joka räjäyttää pankin totaalisesti. Joukkotappelun seurauksena kummaltakin joukkueelta ajetaan 3 pelaajaa suihkun puolelle. Erä huipentuu vielä turhautuneen Matt Nickersonin sikailuun. Yhdysvaltalainen törttöilee itsensä niin ikään pukuhuoneen puolelle rauhoittumaan.